Kuvittele maailma, jossa lämpötilat laskevat äärimmäisiin lukemiin, jossa terävä tuuli puhaltaa armotta ja jossa selveytyminen on päivittäinen haaste. Tässä elinkelvottomassa ympäristössä pieni ja kekseliä saalistaja kulkee laajojen lumihankien halki etsiessään ruokaa. Puhumme uskomattomasta arktisesta ketusta, yhdestä planeetan sopeutuneimmista eläimistä, jotka elävät kaikkein ankarimmissa olosuhteissa. Mutta miten tämä eläin selviytyy yhdellä maailman kylmimmistä alueista? Miten se löytää ruokaa niin vihamielisessä ympäristössä? Pysy videon loppuun asti, sillä arktisen ketun tarina on täynnä yllättäviä ja vaikuttavia sopeutumia, jotka saavat sinut pudottamaan leukaasi. Ensimmäinen asia, joka kiinnittää huomiota arktisessa ketussa, on sen turkki. Talvella se pukeutuu virheettömään valkoiseen turkkiin, joka ei vain ole äärimmäisen kaunis, vaan sillä on myös elintärkeä tehtävä, naamioituminen. Ympäristössä, jossa kaikki on peitetty lumella, ketun on sulautuva ympäristöönsä paetakseen saalistajia, kuten jääkarhuja ja susia, ja tullakseen ovelaksi metsästäjäksi. Mutta kaikkein vaikuttavinta on, että tämä turkki muuttuu vuoden aikojen mukaan. Kesällä, kun lumi sulaa ja paljas maaperä paljastaa ruskean ja harmaan sävyjä, myös sen turkki muuttuu sopeutuakseen uuteen ympäristöön. Se on kuin kettu vaihtaisi vaatteita pysyäkseen näkymättömänä. Mutta arktisen ketun turkki ei ole pelkästään naamioitumista varten. Se on avain sen selveytymiseen äärimmäisessä kylmyydessä. Sen turkki on tiheä ja toimii erittäin tehokkaana lämmöneristeenä, pitäen sen kehon lämpimänä, vaikka lämpötilat laskevat jopa 50 asteeseen. Eikä siinä kaikki. Sen tassut ovat peitettyjä paksuilla karvoilla, jotka toimivat kuin oikeat lumisaappaat, suojaten kylmältä jäätyneeltä maalta. Oletko koskaan miettinyt, kuinka näin pieni eläin voi löytää ruokaa ympäristössä, jossa lähes mikään ei kasva? Vastaus piilee sen uskomattomassa kuuloaistissa. Arktinen kettu pystyy kuulemaan pieniä jyrsijöitä liikkuvan lumen alla. Se voi havaita jopa pienimmät äänet ja, kun se paikantaa saaliin, se hyppää ilmaan ja sukeltamalla päänsä lumeen tarttuu siihen. Tämä tekniikka on niin tehokas, että kettu harvoin epäonnistuu. Mutta sen ruokavalio ei rajoitu vain jyrsijöihin. Se syö myös lintuja, munia, kaloja ja jopa isompien saalistajien, kuten jääkarhun, jättämiä raadonjäännöksiä. Puhuttaessa selveytymisestä, yksi suurimmista vaikeuksista Arktiksella on riittävän ruoan löytäminen. Siksi arktinen kettu on asiantuntija rasvan varastoimisessa niukkoja aikoja varten. Runsaimpina kuukausina se syö mahdollisimman paljon, keräten rasvakerroksen, joka toimii energian varastona. Lisäksi se on tottunut hautaamaan ruokaa, jotta voi nauttia siitä myöhemmin. Tämä tarkoittaa, että vaikka kaikki tuntuisi olevan sitä vastaan, kettu löytää aina tavan selveytyä. Toinen kiehtova piirre arktisessa ketussa on sen kyky kulkea pitkiä matkoja. Tutkimukset ovat osoittaneet, että nämä eläimet voivat matkustaa yli 3000 kilometriä ruokaa etsien. Tämä on yhtä kuin koko mantereen ylittäminen. Tämä muuttokäyttäytyminen on elintärkeää sen selveytymiselle, koska se mahdollistaa ketun etsiä ruokaa eri vuodenaikoina. Mutta kuinka nämä eläimet selveytyvät lisääntymishaasteista niin vihamielisessä ympäristössä? Toisin kuin monet saalistajat, arktiset ketut ovat äärimmäisen omistautuneita jälkeläistensä kasvattamiseen. Keväällä, kun lämpötila nousee hieman, parit muodostuvat ja alkavat rakentaa kolojaan, jotka voivat sisältää kymmeniä aukkoja ja joita käytetään useiden sukupolvien ajan. Naarat synnyttävät 5–15 pentua, mikä on vaikuttava luku näin suurikokoiselle nisäkkäälle. Koska ympäristö on armoton, sekä uros että naaras vuorottelevat varmistaakseen ruokaa pentuille, jotka tarvitsevat kasvaa nopeasti selveytyäkseen seuraavasta talvesta. Ja tässä on mielenkiintoinen fakta, jonka monet eivät tiedä. Arktinen kettu on yksi harvoista lajeista, jotka voivat selveytyä syömällä ihmisiltä jätettyä roskaa syrjäisillä alueilla. Tämä osoittaa, kuinka sopeutuvia ja älykkäitä nämä eläimet ovat. Mutta samalla se herättää vakavan huolen ihmisten toiminnan vaikutuksesta Arktikseen. Ilmastonmuutoksen aiheuttama jään sulaminen vähentää arktisen ketun elinympäristöä ja vaikeuttaa sen ruoan etsimistä. Lisäksi punaisten kettujen, jotka ovat suurempia ja aggressiivisempia, lisääntyminen on muodostanut suoran uhan tälle lajille.
Tämän vuoksi tiedemiehet ja ympäristönsuojelijat tutkivat keinoja suojella arktista kettua ja varmistaa, että se jatkaa menestymistään tässä äärimmäisessä ympäristössä. Jotkut aloitteet sisältävät luonnonsuojelualueiden luomisen ja suojeluohjelmat, joilla pyritään seuraamaan populaatioita ja ymmärtämään paremmin niiden käyttäytymistä. Hyvä uutinen on, että huolimatta haasteista, arktinen kettu jatkaa yllättämistä uskomattomalla sopeutumiskyvyllään. Arktisella ketulla on myös ainutlaatuinen tapa kommunikoida muiden lajinsa edustajien kanssa. Ne käyttävät yhdistelmää ääntelyä, kehon kieltä ja jopa hajujälkiä vuorovaikutukseen. Kun ne kokevat uhkaa, ne voivat päästää lyhyitä ja teräviä haukkuja varoittaakseen ryhmän muita jäseniä. Parien tai äitien ja pentujen välillä on tavallista havaita lempeämpää käyttäytymistä, hienovaraisia kosketuksia ja pehmeitä ääntelyjä, jotka vahvistavat perhesiteitä. Tämä tehokas viestintä auttaa kettua pysymään yhteydessä ympäristössä, jossa yhteistyö voi merkitä eroa elämän ja kuoleman välillä. Toinen kiehtova yksityiskohta tästä eläimestä on sen kyky sopeutua erilaisiin ilmasto-olosuhteisiin. Vaikka se on tunnettu Arktiksen asukkina, arktinen kettu voi elää myös lämpimämmillä alueilla, joissa sen piirteet mukautuvat ympäristöön. Tämä käyttäytyminen osoittaa, kuinka evoluutio on muovannut tätä lajia kestämään äkillisiä muutoksia elinympäristössään, mikä on elintärkeää nykyisten ympäristöhuhkien edessä. Ja puhuttaessa uhkista, on tärkeää muistaa, että arktinen kettu ei kamppaile vain ilmastonmuutoksen ja luonnollisten saalistajien kanssa. Laiton metsästys ja sen turkin kaupallinen hyväksikäyttö ovat myös haasteita, joiden kanssa sen on taisteltava. Joissakin maailman osissa sen turkki on erittäin arvostettu muotiteollisuudessa, mikä on johtanut sen populaation vähenemiseen tietyillä alueilla. Onneksi monet järjestöt työskentelevät tämän käytännön estämiseksi ja lajin säilymisen edistämiseksi. Näin monilla upeilla piirteillä on selvää, että arktinen kettu on paljon enemmän kuin pelkkä kaunis jääeläin. Sen älykkyys, kestävyys ja sopeutumiskyky tekevät siitä yhden Arktiksen kiehtovimmista saalistajista. Ja nyt, kun tiedät kaikki nämä yksityiskohdat tästä uskomattomasta lajista, miksi et jakaisi tätä tietoa muille? Loppujen lopuksi, mitä enemmän opimme luonnosta, sitä enemmän voimme tehdä sen suojelemiseksi. Ja nyt kysyn sinulta, kuvittelitko, että näin pieni eläin voisi olla niin kestävä ja kekseliäs? Arktinen kettu on todellinen selveytymisen ja älykkyyden esimerkki, joka todistaa, että jopa maailman vihamielisimmissä paikoissa luonto löytää aina tavan menestyä. Jos pidit tästä videosta ja haluat tietää lisää upeasta eläinkunnasta, älä unohda tykätä, tilata kanavaa ja aktivoida kellon ikoni, jotta et jää paitsi seuraavista sisällöistä. Nähdään seuraavassa videossa.